Morjens vaan kaikille, ketkä taas uuden videon pari eksynyt, ja tervetuloa ajamaan Vesijärven ajo. Moneskohan kymmenes se nyt sitten on. Mut joo, tää on sprinttiendura tänä vuonna, ja tää Hälvälän maastossa, ja nyt on perjantai, me ollaan kävelemässä Tuomaksen kanssa, koska ei ole millään lailla kotipätkää, niin niitä täytyy vähän kävellä. Ei vaan, mutta kun täällä on vähän uutta jälkeä, niin tietää sitten, että mitä linjoja sinne niin kuin tulee ja onko siellä jotain, mitä pystyisi mahdollisesti hyödyntämään, niin käy kävelee, varsinkin kun on lähellä kilpailu, niin tää on niin kuin helppo käydä kävelemässä. Me katsotaan Tuomaksenkaan, mitä me täältä löydetään, ja huomenna sit pitäisi startata. Se olisi kesän eka kilpailu ja vähän jännittää, että miten se menee, mutta koitetaan vaan nyt saada hyvä rento fiilis, että tänään on jo sellaista perinteistä jännittämistä, mutta ei niin pahaa kuin normaalisti. Katsotaan, mikä se huomenna sitten, varmaan istutaan koko aamupäivä pajamajassa, vaan sitä ei tiedä. Tuomas, kerro kameralle fiiliksiä. Saa kiroilla. Saa. Mä itse kiroilla, mutta on kuuma. Tää on niinku kaksipäiväinen endurokilpailu. Niin on. 10 astetta vähemmän ja sitten tää yöllä vähän sataa. Ja sitten jos mä ajattais huomenna vaikka 3 kierrosta, niin tää olisi aika hyvä kiinni. Tän 2 kierrosta. Aina kaikki sanoo, että se on aina kaikille sama, mutta kun kunto ei ole kaikilla sama. Se on kyllä fakta. Veikka, jos me lähden Hänskän kanssa juoksemaan vaikka tuo Cooperin testi, niin se voi olla, että se kipittäisi vähän enemmän, vaikka mulla on pidemmät jalat. No mut hei, se menisi kuitenkin 12 minuuttia. Niin, jos ei sydän pysy. Tässä on hyvä linja, kun katsoo. Toi on, mistä suurin osa tulee ajamaan, vaikka täältä näyttää, että tää on ajetumpaa. Mutta tuolta tulee suurin osa. Ne ajaa tonne, kiertää tuolta ja menee tonne, missä Tuomas on. Ja kun sä tuut täältä, niin valutat tänne pitkälle. Näille kohtiin käännät tosta ja tuolla, missä Tuomas seisoo. Niin siitä pääsee ihan suoraan. Ja kokonaan tää on S-mutka tekemättä vaan. Sä voit tulla tänne, käännät kerran, vedät yhdellä suoraan tonne ja voitat aikaa. Näitä on hyvä katsoa kävellessä. Nopeampi ja kuitenkin täällä, kun ihan tasoittaa. Se olisi lauantaaamu. Kisa starttaisi tänään ja nyt on jo syöty. Laitettu kamoja kasaan ja valmistauduttu päivän koitokseen. Nyt haetaan viimeiset vinkit. Coach, miten tänään vedetään? Onko niinku mitään vinkkejä? Lähdetäänkö niinku täydellä kaasulla vai himmataanko siellä katsoa tämän metriä? Aha. Fiilikset on kyllä taas sellaiset niinku tälleen kisa-aamuna niin ihan normaalit kisafiilikset. Jännitystä ilmassa. Vessassa ravaamista. Mitä näet on? Mut joo, katsotaan. Hei, anteeks hei nyt teille molemmille. Anteeks, voisitteko tulla ihan hetken silleen rauhassa, että mä kuvaan? Heti kun mä kuvaan, alkaa tällään meteli. Ei ois niinku näin ehkä. Nyt jo tuntuu siltä, että ois vetänyt yhden kierroksen, jotenkin kroppa ihan sellainen niinku väsyneen oloinen. Tää ei ollut herätys, mut nyt jotenkin tässä. Mä en tiedä, tää jännitys tekee ihmeet ihmiselle. Tai niinku ainakin mulle. Mut katsotaan, miten se päivä lähtee. 5 kierrosta ja pölyssä joudutaan luultavasti ajaa, kun 3 lähtee minuutissa. Rallisäännöt onneksi, niin jos joku tulee takaa ohi, niin se menee menojaan. Ja jos itse ohittaa jonkun, niin ei tarvitse toista kertaa ohittaa. Katsotaan, jännittäin odotan. Ilmoittautuminen check, katsastus check, Tuomas check. Mikä on Tuomas fiilis tälle päivälle? Ok. Ok. Kärkeä karkuu. Ei varmaan nyt ihan silleenkään. Vähän on turhan kuuma. Mä en kyllä nauti yhtä. Siis nyt on kyllä ihan liian kuuma. Siis tällä hetkellä oikeesti on varmaan joku 27, 28, vai oo? Oikeesti alkaa olemaan tukala.
Sitten on vielä 5 kierrossa, kun ajaa, niin huhuh. Kyllä alkaa hiki ole, ei voi valittaa. Nyt on nimittäin, mä en tiedä näkyykö kamera, mulla on ainakin otsa ihan märkeä. Ei pidä kyllä yhtä olla liikaa tässä auringossa, koska porottaa sen verran kovaa. Nyt tuolla on tapahtunut joku vissiin pikkuinen kaatuminen tai joku onnettomuus, niin toivotaan, että se menee sieltä kuntoon tai ettei ole mitään pahaa käynyt. Päästään jatkaa, mutta toivotaan, että saadaan mies ehjänä pois reitiltä. Tässä on kohta, mitä veikkaatte, moni tulee hyppäämään. Tää ei ehkä videolla näytä niin iso, mutta tässä ei ole mikään ihan älyttömän terävä nokka silleen. Ja tossa on tuollaista kallioreunaa, jos pitäisi hypätä tonne, missä Tuomas on. Mut kyllä se tulee. Vai mitä Tuomas? Tulee. Jos kädet vielä jaksaa pitää sarvista kiinni, niin tulee helposti. Ja tasa täyskaasulla. Niin. Ja penkistä. Koot lähtee. Kisa alkaa. Enää jokunen. Varmaan parikymmentä minuuttia siihen. Lähetään, niin lämmin kyllä piisaa. Ja saa nähdä jotenkin jännittää, miten 5 kierrosta tulee jaksamaan. Niin tavallaan vähän ajoa loppujen lopuksi kesärenkailla. Ja sit muutenkin jäänyt vähän niin kuin oheisurheileminen vähemmälle. Mut lähdetään ajaa omaa kisaa ja pidetään hauskaa. Katsotaan mihin se tulee tänään riittämään. Otetaan päivän mittaan vähän GoPro-videoa ja sitten fiiliksiä muutenkin ajon aika. Tää on jälkeen. Ottaa on palannut jo kerran. Kaduttaako toi musta ajoasuvalinta? Mitä? Kaduttaako musta ajoasuvalinta? Ei tää auto, vaikka taas pinkki, mitä keli on tää. Ai se ajaistunut tulevaksi kesällä. Kierros meni vähän noita linjoja katellessa ja mulla oli muutama tollanen aika mustikkapuskan läpimenevä linja, niin siinä oli vähän sellainen ongelma, että mä en luottanut täysin siihen, että mä olin kävellyt sen ja todennut, että siellä ei mitään ole. Ja tohon täytyisikin löytää lisää vaan luottoa, että kun mä kävelen jonkun linjan ja toteen, että tää on hyvä linja, tässä ei ole mitään, mikä voi tehdä pyörälle mitään ihmeellisiä liikkeitä, niin täytyisi vaan luottaa ja uskaltaa vetää sinne täysin. Ajattelin tässä kohtaa, että miksi mä saan niin nopeasti Tuomaksen kiinni, vaikka yksi kuljettaja oli lähtenyt meidän väliin.
No, Tuomas oli kaadunut tuossa isossa supassa tai sitä ennen, ja se oli satuttanut olkapäätä, minkä se on vähän rikkokin meidän leikkimieliselle kilpailuvideolle, mikä löytyy YouTubesta kanssa. Niin se sanoi, että se otti sen verran kipeätä, niin päätti jättää leikin sikseen. Se vielä tos kohtaa jo reittiä pitkin, mutta se oli tullut sit sieltä kesken kaiken poiskin. Toivotaan, että Tuomas saa olkapään kuntoon ja nähdään sitä taas kanssa ajamassa lisää. Kierrosta takana vielä olisi yksi ajettavana. Eka kierros oli hyvän oloinen silleen niin kuin alku, mutta sitten kädet veti ihan jumiin siellä kivikossa. Ja sen jälkeen oli niin kuin hankala, kun ei saanut kunnolla puristettua, mutta se olikin ihan hyvä aika siinä. No sitten seuraavalla kierroksella se lähti hyvin kans menemään, mutta sitten hävisi kytkin. Meni se kahva ihan lerpuksi ja nyt on sitten ollut vähän niin kuin muillakin kierroksilla sama ongelma ja sitten koettanut niin kuin ajaa silleen, ettei sitä kytkintä käyttäisi. Sitten se on jotenkin hankalaa. Niin kuin tarvitsisi vähän tuolla sellaista mutkista saada pikkusen kytkimellä niin kuin liipastua, että se hyppäisi niiden niin kuin ekojen vähän pattien yli, mutta se vähän niin kuin jää sinne kurviin. Sitten kun koettaa lähteä vetämään niin kuin sit omaa ajoa, niin sitten se taas menee lerpukset. Koitetaan nyt vielä viimeinen pinnistellä ja otetaan sit kisan jälkeen paremmin fiiliksi. Kisa takana ja miten sen nyt sanois? Sanottuna. Ei niinku. Tää on sellaista painaa, mitä tekis vaan mieli vetää. Sit kytkineen toimen. Sit ikallikierroksella alkaa ihan pikkusen kirveltää toi rakkoa. Mulla on toisessa peukalassa kanssa. Ja siis tekosyitä, mutta ei vaan niinku tänään kulkenut. En mä vaan saanut ton kytkimen takia sit niinku sellaista ihan hirveän hyvää rytmiä siihen, mutta tällainen kisa tällä kertaa oli kuitenkin hyvä saada nyt ajoa alle tähän ennen kuin tulee SM:t sitten. Sai vähän niinku tuntumaa tohon. Reitti oli hauska, pitkä kuin mikä, mutta siinä oli vaihtelevuutta, siinä oli vähän kaikkea. Paljon se kulu meni patille, kiveen tuli paljon, mutta se on tää kuivuus, millä me nyt ei voida mitään.
ainut mitä mä olisin toivonut olisi ollut se, että 20 tai 2 lähtee minuutilla ja olisi sitten jotenkin vaikka vähentänyt kierroksia ja aloittanut tuntia aikaisemmin, niin kuin olisi pystynyt aloittamaan alueen ajamisen. Ja, mä uskon, että sitten olisi varmaan ehtinyt kyllä ajamaan, mutta tälleen mentiin tällä kertaa. Katsotaan, mä en nyt ole ihan varma tuloksista, vissiin 16 ja 18, joku sija siinä varmaan, mikä sitten tuli. En ole ihan varma, mikä se lopullinen, mutta voidaan ottaa vielä himasta vähän loppufiiliksiä. Nyt mä rupean pakkailemaan ja vähän pesee naamaa. Mä sanoinkin tossa kaiken oleellisen, mutta joo, mä olin A2 neljäs ja yleiskilpailu 17. Et ei se tulos nyt ollut ihan sitä, mitä lähdettiin tavoittelemaan, eikä ajamineenkaan tai ajo, mutta tää on välillä tällaista, välillä tulee teknisiä murheita ja niitten kanssa pitäisi vaan koittaa ajaa, mutta nyt ei saatu enempää miehestä irti. Koitetaan saada kaikki kuntoon jämsää ja siellä taas jatketaan sitten kesäkilpailuja, mutta eiköhän tässä välissä tule jotain videoita tehtyä. Mutta katsotaan mikä se on ja me nähdään seuraavan videon parissa. Siihen asti, moro!